tänään meillä on yksityistilaisuus, yksityiskeikka. PR-ryhmä tekee myös sellaisia. Avink. Jyväskylässä ollaan pitkästä aikaa keikalla ja voidaanko sanoa, että kesän toinen keikka, onko nyt kesä? Koska sataa vettä. Niin. Jussikin on tullut tänne Jyväskylään. Etkö sä oot täällä joskus asunutkin? Oho. Mä oon sydämeltäni melkein jyväskyläinen paitsi, että Ilveksenkin. Saatiin kamatkin mahtuu autoon. No just. Tehtiin pieni auton vaihdos tuossa logistiikkakuvioita oli, niin Heikin kamat ei olisi mahtunut, mutta Heikki tulee omalla, niin tämähän meni oikeastaan aika hyvin. Aika näppärästi, jep. Joo. Lähdetään katsomaan, miten näyttää. Sanomassa, mutta ei me varmaan nyt sitä tuossa unohtuessa se. Niin se on jo. Ihmetellä pakkaseen lujaa kirkkautta. Valtamerten raivoa ja albatrossia. Sormenpäin suudelmaa ja ilon taivaasta. Sateen jälkeen hiekkatie, pilvilautoja. Siksellä eläköön päivät, jotka juoksivat. Niiden riemut ja työ, rohkeus mennä vastapintaan. Eläköön eläköön. Mulla on tästä asti aikaa, muutama lämmin tappakaa. Pienin määrin kahvia tupakaa. Tästä asti aikaa ja sydän on vasta kuolillaan. Pienin määrin kahvia tupakaa. Osaatko soittaa 50 passoa? Tää on viisikielinen basso! Osaatko vetää viisikielistä bassoa? Et osaa! soitan 4 sen. Tää on hiihtää. Mä katson tän monnarin vielä. Elä nyt kun meillä on tässä tärkeää menossa. Mä esittelen passoa. Joo, siis passohan on tämmönen soitin, missä on 4. Sitten siellä on myös tämmöset näin. Ja sitten siinä on tämmösiä nappeja. Toi on niinku nappi 1, 2, 3, 4, 5. Ja sitten se on tämmönen vipu, millä voi sitten niinku, jos ei napit riitä, niin voi sitten napsutella sitä. Sitten siellä on piuha, josta sitten lähtee niinku ääni. Täällä kulkee 2. Toista pätkän kulkee niin korkeammat äänet, toista pitkin matalemmat äänet ja sitten ne yhdistyy tuolla pöntössä. Sitten täällä on tämmösiä näin, mistä voi painella sitten. Mä yritän osua noihin ruskeisiin aina, koska mä ajattelen, että ne on niin kuin ne, mistä lähtee oikeat äänet. Ja nämä on sitten välissä, sitten jos ottaa jatsia, niin tarvitaan näitä muita sitten tästä välistä. Sitten tärkeintä tämä virittäminen. Melkein tää on vireessä, koska nämä on kaikki melkein samassa suunnassa, huomaatko? Pikkusen pitäisi kääntää virittää. Silloin kun nämä on kaikki samassa suunnassa, niin se passo on vireessä. Tää ei ole ihan helppo soitin kyllä soittaa, että ei kaikille tää ei sovi. Joo, on se huomattavasti vaikeampi kuin esimerkiksi toi kitara, mitä toi Heikki soittaa. Koska kitarassa voit aina, jos et sä tiedä mitä sä soitat helvetin nopeasti, niin kukaan ei niinku huomaa, että sä soitat ihan päin honkia. Bassolla soitat yhden äänen täältä, jos se on väärin, niin siellä kaikilla menee fiilis. Lopuilla. No niin jo, oot ihan oikeassa. Voi soittaa ihan päin honkia. Niin, nimenomaan passo etu soittaa, tää on niinku... Tää on itse asiassa kaikki tärkein. Siis sullahan on niinku kaikista tärkein tontti tässä bändissä. On. Jos mä soitan väärässä tempossa ja tahdissa, niin slumpali sekoo. Jos mä soitan vääriä äänen, niin laulaja ja kitaristi sekoo. Niin jo. Se on vähän niinku kapellimestari homma. Tää on vaativa homma. On. No, ja tekninen. Siinä oli pikaesittely pasismista ja... Kyllä, joo, nimenomaan. Hei, on kamat kasattu ja tää laitettu pystyyn ja tsekkikin tehty. Ja miltä se vaikutti? Siinähän oli pelimannin henkeä. Oikeinkin hyvin. Kaikki hyvin, soundit on ihan hyvät. Oikeastaan yllättävänkin hyvät näin niinku meidän tekemiksi. Ei mitään. Käydään vähän syöpättelemässä ja sitten valmistaudutaan iltaan. Oliko Jussilla jotain? Mä oon vieläkin mykystynyt, kun soitin niin hyvin ja basso kuulosti niin täydelliseltä, että mä en oikein osannut sanoa mitään. Sulla on joka kerta, niin sä teet pelkkää timanttia. Se on vähän kuin ei tee virheitä soitossa, ei tee virheitä elämässä. Täytyy nyt vähän aikaa makustella tätä, se oli niin täydellisen briljanttia ja hienoa.
Mutta oliko jotain laiteongelmia kuitenkin pientä? No nappikuulokkeen puuttu, mutta siinäkin on taas se hyvä puoli, mutta ette kuulla niin paljon teitä muita. Niin. Sekin vaan niinku parantaa sitä lopputulosta. Joo. Tästä lähdetään. Että ainoa vika mikä muussa on vaatimattomuus, muuten kaikki hyvin. Tää on kyllä aina kun me ollaan jossain keikalla, niin aina hirveet mätöt aina mukana. Mikähän siinä on? Ei sitä pitänyt paljastaa. Monta pussia sinä oikein ostit niitä? Katsopa tänne. Mä en kommentoi. B ja D-vitamiini, magnesium, sinkki. Tää on ihan niinku tämmösen terveysjuomaa. Mutta jos me tälleen pikkasen zoomataan tohon suuntaan, niin mikäs siellä näkyy? Sulla on Ei näy. Sitten kun mietitään, että mikä se aina keikkareissujen jälkeen vähän turvottaa, niin tämä on yksi niistä lukuista syistä. Se on karkki. No niin, mennään kasvisruokaravintolaan syömään. Säkit on tehty, ruuat on syöty, kahvit on juotu ja Heikki näyttää just kuvaajalle tuolla niin sarvia, että ihan hyvä. Kyllä me otetaan niin, että tää on kesän toinen keikka, vai mitä Heikki? Nyt on kesä. Nyt on kevät. No, nyt on huhtikuu. Kevät, kesä, ei se nyt ole. Sitä ollaan niinku heti keula heinässä, kun vähänkin niinku kukat kukkii, niin veto on päällä aina ja koko ajan. Mennään vetää. Räpsäytettiin keikka pois Kuleksimasta. Hyvin meni. 3 sanaa. Kuuma. Kostea. Pikinen. Oon sanonut kuuma ja kuuma. Ei hyvä meininki ja porukkahan oli ihan liekeissä siellä. Pitkä, kuuma, kesä. 3 sanaa. Kesä tulee. Mitäs seuraavaksi? Lähdetään Lappiin. Seuraavaksi me lähdetään Lappiin. Kemiin kattoo lunta. Jäätä. Niinpä. Vähän rajoilla on Kemi Lappia, mutta kyllä me lasketaan sen Lapiksi täältä kesä. On se jo. Mulle se ainakin on. Niin, joo. Tampere. Sinne me mennään seuraavaksi. Onko loppukaneetti niin kuin viime videossa? Tarina jatkuu. To be continued.